Ana, tervetuloa! Oi, tervetuloa kartanooni! Nyt mennään ottamaan Laila Annikin keittiö, kahvia ja pullaa! No mutta mitä sulle kuuluu? No ihan hyvä, jos ei ota kiirettä huomioon. Jaa, oliko sulla kiire tulla tänne? Niin, päivässä täältä. Tuolta New Yorkista Helsinkiin. Jaa. Onko New Yorkin paikalla? Mihin se sieltä lähtisi? Voi, oletko käynyt musiikkaaleissa? Mamma Miassa. Mamma Mia. Se on kuin Laila Annikki myös, Mamma Mia. Juu, kuule. Ota nyt Laila Annikin keittiöstä kaffetta vähän ja sokolaatia. Tulipa tässä mieleeni yksi hauska tapahtuma, kun olimme tässä Laila Annikin kanssa Tampereella, Blue Öster Baarissa. Ja siellä sitten Laila Annikki oli pitämässä showta ja emännöimässä ja viipelsi tanssilattialla. Ja sitten satuin huomaamaan, että kas kummaa, Laila Annikilta oli tippunut hame. Ja sukkahousut näkyi ja silmäpakoja ympäriinsä. Ja siinä sai kyllä hävetä silmät päästään.